levitä. Sano Petelle, jos Pete on siinä, että se käänsi katseen pois siitä palottu ja pomppi sen käsissä. Et kattoo se käsi, liioitella kattoo se käsi. Se on ihan tekniikka homma. Mitä se tekee? Lyökkä, just noin! Hyvä! Thank you.
Täällä on ihan vitun kylmä. Translation, it's fucking cold. Come on.
Thank you.
valmiina.